Jokin meissä on oikein, vaikka sit onkin paljon kore-harhautuksia semmosia, että ajattelee, että jokin asia comes along, mikä niinku tää varmasti kääntää mun elämäni suunnan tai... Siis on olemassa paljon niinku harhautuksia, mistä luulee aina, että ei vitsi, tää on nyt se käännekohta, missä asiat kääntyy. Ja siinä on harhautuksia aika montakin. Ensinnäkin se, että ajattelee, että asioiden pitäisi olla paremmin, koska ne on nyt huonommin. Ja siinä on paljon tämmöisiä kore-harhautuksia, tiiätsä. Tämä mä nyt olin ihme tekemässä tässä. Varmaan zegoilemassa, mutta... Kuitenkin se kore-minuus... Mä en tiedä, onko se sitten unelmat vai... pyrkimykset tai se syvin arvostus itseä kohtaan tai se elämän ainutkertaisuuden syleileminen. Se core self. Itseytemme ydin. Niin sitä ei voi oikein sanoiksi pukea, koska se on osa sitä harhautusta, kun tässä elämässä väkisinkin tulee kadottaneeksi itsensä. Kaikenlaisiin harhautuksiin, että mikä minä olen, mitkä ovat pyrkimyksiäni, miksi minä pyrin niitä kohden. Ja onhan se nyt aika helppoa kadottaa itse sinne mielen ja alinomaa tapahtuvien vaatimuksien labyrinttiin. Jotenkin vaan välillä tuntuu, että tulee semmoinen, että ruori rauhoittuu ja onkin yhtäkkiä oikealla polulla, ei kun pidetäänkö ruorista näinkin. Riippuu minkälainen avaruuslaiva sulla on silloin, kun sä tätä videota katselet. Yhtäkkiä se ruori rauhoittuukin ja tulee semmoinen olo, että ollaanko me sittenkin oikealla polulla. Että... Ja mitä limboutuneemmaksi mieleni tulee, niin sitä enemmän on niin kuin oikealla polulla. Että... Koska se limpo on vaan salakoodia sille, että alkaa pikkuhiljaa rauhoittua omaan lihaansa. Alkaa niin kuin olemaan, että no mä olinkin tämmönen. Et ei siinä sen kummempaa, että normaalisti toivottaisin videon lopussa, että pyristelemisiin. Mutta tällä kertaa ei tarvitse toivottaa, koska pyristely on vain... vääränlaista värähtelyä, mikä estää meitä asettumasta mukavasti omiin nahkoihimme. Sen takia se on pakko vaan käydä läpi. Ethän sä voi sanoa ihmiselle yhtäkkiä, että älä pyristele siinä, vaan se on pakko vaan niinku ja silleen ajatella ja olla kiellossa ja kiistossa ja sit siihen niinku asettuu. Toivottavasti. Koska on tää elämä semmonen ristiaallokko kuitenkin, missä oireillaan ja ollaan riippuvaisia asioista. Ja minä kun olen kovin riippuvainen just siitä, että mä tekisin kaikkeni, että mä turruttaisin taistelutahtoni. Mut sekin on vähän semmonen kysymys, että haluatko olla tyytyväinen, väsynyt, lipua? Niin eihän sekään kovin pahalta kuulosta, mut sitten mikä pelottaa on... Ehkä enemmänkin se, että ei ole juuri tahdonvoimaa muutokseen, mutta sitten kun mietitään, että mikä se muutos on, että mitä sä nyt haluat tehdä sitten. Jos sä oot vaikka haavoittunut mieleltä se keholtas, niin mitä sä haluat tehdä? Haluatko sä jotenkin olla teräksen mies tai teräksinen nainen, joka yrittää näistä... vaikeuksista huolimatta mennä sillä ja nyt mennään lenkille tai jotain. Ja... En mä tiedä, mä... Tässä elämässä on niin paljon harhautuksia, että ei saiskaan solahtaa omiin nahkoihinsa. Eikä on olemassa tietenkin anteeksiantoa ja kaikkea tämmösiä, mitä vois vähän siinä matkalla opetella. Ja totta kai se onkin mukavaa, että me opetellaan niitä asioita. Enkä mä halua aina palata taaksepäin katsomaan, etsimään jotain viattomampia aikoja.
On vaan niin paljon harhautuksia, että ei tiedä mikä on oikeasti minä. Tai sitten sekin minäkin on harhautusta. Etsii hyväksyntää ja kelpaavuutta. Huiku on kovalla toi levy. Laitan nyt tänne mukavasti kaikki. Sit mun pitää lainausmerkeissä reipastua ja tehdä uusi ruoka myöhemmin. Mut kyllä siis mullahan oli suuri pyristely kesken. Hienosti saatu toi käänti toi kananmuna. Suuren pyristelyn aikakausi on tullut, että ei anna itsensä jotenkin mukavasti solahtaa omiin nahkoihinsa. Vaan silleen, että ei. Kamppaile. Riippuvaisuus. Ja se ei sitten ota loppuakseen. Aika paljon tosiaan harhautuksia. Ikään kuin tulee kadottaneeksi jotain siinä matkan varrella, mikä taas johtaa siihen, että niin, ei sitä todellista rauhaa oikein löytynytkään. En tiedä minkä kautta. Mutta se jos mä sen joskus opin pukemaan paremmin sanoiksi meille, että meidän perusolemuksemme, vitsi, jos mä voisin vaan piirtää sen punaisen ääriviivon meidän ympäri, niin ei siitä kannattaisi luopua, ei kannattaisi niinku tinkiä siitä, tai ei tinkiä, kun... Siis jos mä oon tämmönen, ja en puhu niinku hyväksynnästä, vaan siitä, että näkis kuinka hieno tyyppi sinä olet. Tai sinun kokonaisuutesi, menneisyytesi, tulevasi, kamppailusi ja kaikki matkalla tapahtuneet välietapit, jotka ovat muovanneet sinusta sinun. Sinusta sinut. Niin sehän on kaikki tosi tärkeetä. Enkä mä ehkä lähtis niinku tekemään asioita any other way. Et se on vähän silleen... Kato, kun on helppo harhauttaa itsensä. Esimerkiksi sosiaalisessa mediassa hirveästi selaa, kun näkee, kun ihmiset elää, vaikka ne on vaan poiminut jonkun huippukohdan elämästään. Ja onhan siellä kato sitä arjenkin suorittamista sitten mukana paljon. Että ajattelee, että no, mä en tiedä, mä hitsi. Jotenkin se, että mä introduussaan itseni ulkomaailmalle, niin kuin käymällä jossain, niin se on vähän semmonen outo, et ei oikein tee mieli olla siellä. Ikään kuin häpeillen ja anteeksi pyydellen astuu muiden ihmisten eksistensseihin. Niin se ei oikein ole mun paikka. Mutta kananmunaa ja aamiaista paistellen se tuntuu olevan. Tai no, minä, mikä minä ja paikka, mikä paikka. Entä enemmänkin mielentila, seesteisyys? Toivottavasti sinullakin on, tai ei, en mä sano, että sinullakin, en mä tiedä, onko mun seesteinen. Kuplamuovi hyväksyntä, terve vaan kaikille. Niin, en mä oikein tiedä, mikä on se seesteisyys. En mä ainakaan lupaa tai implikoi mitään sellaista, mutta... Olot, ne vaan vaihtelee. Sille ei ole oikein mitään tehtävissä. Sain muuten hyvän robustin aamiaisen, tai no, riisiä ja kananmunaa, semmoista ihan perus meininkiä. Siihen vähän tomaattipyrettä päälle, niin suolaa kurvia, niin ehkä tämmöisen voi sitten aloittaa. Mut joo, ei, lähtökohtaisesti en sano, että hyvä fiilis, koska sittenhän on heti joku juttu, minkä voi menettää. Nyt ei ollakaan enää hyvässä fiiliksessä ja nyt ollaan huonossa fiiliksessä ja ei ole olemassa paratiisia tai onnellisuutta tai mitään semmoista. On vaan tää limpomöykky. Se juttelee jotain ja näyttää siltä, että välillä vähän pelottaa. Ja oikeastaan se, mistä minkä mä koenkin ongelmalliseksi, niin hurjasti pelottaa, kun
näkee edessään tulevat myrskyt, vaikka ei oikeastaan tiedä niistä mitään. En ole mikään aallokoiden asiantuntija, että voisi ennakoida, miten se meri tulee käyttäytymään, sit kun asetan itseni purjehtimaan sinne. Ei muuta kuin tästä tämmöstä sekalaista. Pitäisi jotain parempaa nyt jaksaa, mutta ei ole jaksanut. On ollut vähän semmoinen makuulimpo niin kuin joka päivä. Ja addiktien ja hetkellisen mielihyvän perässä juokseminen. Ei muuta kuin kiitos kaikille, että katselitte ja leppeää aamua. Semmoista sopivan parahultaista aamua itsensä hyväksynnän ja anteeksiannon kautta. Toivottavasti, koska onhan se ihan kauheeta, jos koko ajan olisi sillä, että muista, sun keho on sun ystävä, ylin ystävä. Se on kuitenkin kannatellut meitä väärinkäytöksistä huolimatta. Anteeksi, jos sanon ilkeästi. Niin tähänkin päivään saakka. Ollaan oikeastaan aika onnekkaita. Ei muuta kuin moi moi.